Anna Svedholm syntynyt 27. kesäkuuta 1896. Itse väittää syntyneensä heinäkuussa Unikeon päivänä. Selkeä Mania nyt käyttäytyy suhteellisen asiallisesti, ylihoitajan mukaan myös ajoittain aggressiivinen. Skål! Skål! Ruotsille, vapaudelle ja ystävyydelle! Kuule, kun se vuorineuvos Rinteen Rova jaksaa olla niin tavattoman mustasukkainen. Kuvitelkaa, hieronnasta. Vuorineuvos on luvannut hoitaa minunkin vuokrat, kun hän palaa takaisin Italian matkaltaan. Hän on luvannut viedä minutkin Venetsiaan. Ehkä jo keväällä. Joo. Verdi on lempisäveltäjäni. Tapasin hänet kerran Espan puistossa. Nyt on joulu! Outo. Ulkona on kesä. Nyt on joulu! Aha. Tässä on Vilholle. Lues Vilho, mitä siinä sanotaan. Vilholle. Vilholle potilastovereita ystävyydellä. Me kaikki luovutamme sähkövuoromme sinulle. Hyviä kyytejä. Terveisin potilastoveri. Kohta tärähtää! Suomen mielenterveyden hyväksi. Minä olen prinsessa. Äitini on keisarina Aleksandra ja isäni Iivana Julma. No jos tuo on prinsessa, niin minä olen kyllä sitten Kiinan keisari. Vilo on hirviö ja isä rankkisteini.